Oikein hyvää iltaa, tai oikeastaan nyt aamua, hyvä YouTuben katsojakunta. Nimittäin tämä video todellakin koskee nyt vain ja ainoastaan YouTubea. Kun mä aloitin silloin joskus vuonna 2006 tämän mun kanavani, niin kanavan nimihän oli Survivor 303. Ja kun Google sit aikoinaan halusi päivittää siitä siis eteenpäin YouTubea sillä tavalla, että se kiinnittyy Google Plus-palveluun, niin siinä kohtaa YouTube halusi, että mun kanavani nimeksi tulee mun oma Google-tilin nimi, eli mun oma nimeni, siis tässä tapauksessa. Ja mä sit hyväksyin sen, että mä en alkanut sit niinku taistelee siitä, että mä olisin voinut pitää sen mun handlen. Mutta koska siis ihmiset pääsee aina siihen kanavaan kuitenkin samalta urilta, mistä ne on aina päässeet, niin mä silloin katson, että se on tärkeämpää kuin se, että se nimi näkyy siinä. No mä oon nyt tässä alkanut miettiä sit kuitenkin vähän enemmän nytten sit sitä tilannetta, että kun se mun nimeni näkyy niin kuin aina, se on kommenteissa ynnä muuta. Ja mulla ei tavallaan ole mitään haluja brändätä mun sisältöäni mun omalla nimelläni. Ja sit mä aloin miettiä sitä vaihtoehtoa, että jos mä ottaisinkin takaisin tällaisen nimimerkin, missä mut muuallakin tunnistetaan muissa palveluissa. Nyt tällä hetkellä mä itseasiassa vaihdoin Instagramiinkin tämän Survivor 303 nimen, mikä nyt siis tulee mun YouTube-kanavan nimeksi takaisin. Tämä on siinä mielessä nyt erilainen kuin se mun aikaisempi. Se itsestään ei näy teille, mutta siis mä vaihdoin tämän brändin. Siis tavallaan mä siirsin mun YouTube-kanavan tavallaan bränditilille, minkä nimi on Survivor 303. Ja tämä aiheuttaa nyt sit sitä, että tietyt asiat ei nyt näytä samalta. Ne tulee aikanaan näyttämään, mutta ei vielä. Esimerkiksi mulla ei ole vielä käyttäjässä niin minkäännäköistä kuvaketta. Mutta se kuvake, mikä mulla oli siinä Janne Granström kanavalla, tulee myös aikoinaan tähän näin. Tai siihen voi päivittää minkä tahansa muukin, mutta siis se nyt on, se on tulossa. Mutta siinä saattaa kestää jonkun aikaa, että Google saa kaikki järjestelmiin sen niin päivitettyä. Eli nyt siinä on tällä hetkellä väliaikainen tällainen YouTuben kehittämä ympyrä, punainen tai oranssi ympyrä, missä on iso S, valkoinen S-kirjain keskellä. Että siitä voi sitten niin, no YouTube on tämän päättänyt ja minä en siinä kohtaa voi kun nostaa käteni ilmaan. Joo, siis mulla ei ole tarkoitus tällä peitellä missään nimessä sitä, että kuka minä olen. Eli niin kuin Survivor 303 on puhtaasti tavallaan tällainen niin kuin yksilöity brändi, jolla mä haluan, että mut tunnistetaan monesta paikasta. Ja mua on jonkun aikaa tosiaan häirinnyt se, että täällä YouTubessa mä edelleen vaan oon niin kuin Janne Granström. Mä olen edelleenkin Janne Granström, enkä mä ole sitä piilottamassa, vaan tää on justiin se, että yhtenäisyys, että niin kuin sillä löytyy sit niin kun multa löytyy Xbox-peliprofiilit ja PlayStation-peliprofiilit ja justi Instagramit, kaikki tällaiset näin mevet ynnä muut, siis niin kun tämmöset yhteisöt tai sosiaaliset mediat, niin ne on sitten yhden nimen tavallaan alla. Et kun niitä laittaa hakukoneeseen, niin se on hyvä sanoa, että jos kokeilee Survivor 3, niin sieltä tulee kaikki. Niin se on mulla nyt tässä ollut niin kuin se pääpointti. Ja sitten on sekin tietenkin, että tosiaan kun kommentoi tuonne ympäri maailmaa kaikkiin erilaisiin videoihin juttuja, niin on se silleen vähän, että siinä on se mun nimi, niin se on vähän semmoinen, en mä tiedä, ei se ole millään tavalla niin kuin väärin, mä en haluaisi olla semmoinen enää haista paska nimimerkki, mutta siis mieluummin ehkä ollaan tällä, kuin se, että se mun nimi niin kuin loistaa joka puolella. Et mut tunnistaa kuitenkin niin kuin sit profiilikuvasta ja niin sitten on aika tunnettu jotain Survivorikin. Niin mentäis tosiaan nyt tälleen. Mut tosiaan muutoksia on sen verran, että toi mun profiilikuva tällä hetkellä tosiaan ei niin kuin näytä. Et nyt se voi ajatella, että tää on joku feikki juttu, mutta ei se oo.
Ja siksi mä teen tämän videonkin, että tota, ei tarvitse jäädä miettimään sitä enempää sit sen jälkeen, että joo, että mä olen niin kuin aito. Et siellä on edelleen niin kuin kaupalliset tiedustelut ja muut, niin ne löytyy sieltä. Kaikki on tavallaan samaa muuten. Et tota, se on tosiaan tämä kuvakejuttu, niin sitä pitää nyt niin kuin odotella vaan, että se päivittyy jossain välissä. Sitten yksi iso muutos, tai yksi iso tällainen, jotkut voi sanoa menetykseksi, mä en nyt oikein välitä siitä, mutta YouTube-kommentit, jotka mä kommentoin Janne Granström nimellä, niin tota, mä en tiedä, ne ei ilmeisesti poistu, mutta tota, ne ei siirry millekään kanavalle, vaan tota, ne tavallaan jää leijumaan. Ja tota, sit taitaa tulla siihen justiin se Googlen käyttäjä. Että siitä lähtee se nimi pois, mutta se on niinku Googlen käyttäjä. Tai joku tämmönen näin, että esimerkiksi jos mä... No niin, siis jos mä oon kommentoinut mun aikaisemmalla nimelläni jotain, niin sit siitä se, niinku, se nimi katoaa jossain välissä, ellei se kadonnut jo. Ja sit mä en pääse hallinnoimaan niitä, mä en pääse editoimaan poistamaan niitä, että se on niinku... Se on vaan niin kuin ne leijuu siellä, että ei tule mulle enää ilmoituksia näin poispäin. Ja se ei mua nyt sillä tavalla haittaa, että niin kuin yksi on jo sama mulle. Et yleensä kun mä teen sen kommentin, niin niistä käydään keskustelua sit se hetki, mitä niitä keskusteluita nyt joku replaa mulle, niin tota, se yleensä tapahtuu sen parin päivän aikana siitä. Ei sitä niin kuin vuosien päästä tulla kommentoimaan aina uudelleen. Niin en mä nyt siinä hirveästi nyt koe häviävini mitään, enkä silleen, niin kuin, että nämä yleensä kommentit on, kun YouTubeen laittaa, niin ei niitä ole tarkoitettu silleen, tai niin kuin, siinä on sitä kirjoittajassa ainakaan ajateltu, että tämä on tällainen niin kuin vuosien juttu. Että se nyt on, nämä nyt meni, mutta tota, mä en katso sitä hirveän ongelmalliseksi. Et mun kaikki tykätyt videot, mistä mä oon tykännyt vuosien aikana, ne siirtyi mulle tänne Survivor-kanavalle, että mä pystyn niin kuin niitä edelleen katsoa sieltä ja näin. Mutta tosiaan niin kommentit katos, kommentit lähti pois nyt tavallaan mun hallinnasta. Mutta ne ilmeisesti on siellä, mä en ole tarkistanut. Mutta tota, joo, ei kai tässä sitten sen ihmeempää. Joo, minä olen Janne Granström edelleen, vaikka nyt nimimerkin takaa tulenkin. Mutta siis näin. Olkaamme tyytyväisiä tähän ja tota, tää on ihan niin yhtenäisyyden vuoksi tehty näin. Täältä. Tähän.